Kuudes luku. Kiitettyään Anna Pavlovnaa ihastuttavasta illanvietosta, vieraat alkoivat hajautua. Pierre oli kömpelö. Lihava kun oli ja varreltaan tavallista pitempi ja harteikkaampi, ei hän suurine punaisine käsineen osannut, kuten sanotaan, astua vierashuoneeseen ja vielä vähemmän sieltä poistua. Toisin sanoen hän ei osannut lähteissään lausua jotain erityisen miellyttävää. Sitä paitsi hän oli hajamielinen. Noustessaan hän oman hattunsa asemasta sieppasi käteensä kolmikulmaisen sulkatöyhtöisen kenraalin hatun ja töyhtöä nykien kieritteli sitä kädessään, kunnes kenraali sen häneltä otti. Mutta hänen hajamielisyytensä ja tottumattomuutensa vierashuoneen tapoihin ja puheisiin korvasi monin kerroin hänen sydämellinen, avonainen ja vaatimaton kasvojensa ilme. Anna Pavlovna kääntyi häneen ja ilmaisi kristillisen hellästi, että on antanut anteeksi hänen hyökkäyksensä, nyökäytti päällään ja sanoi: "Toivon taas pian teidät näkeväni, mutta toivon myös, että muutatte mielipiteenne, rakas Monsieur Pierre." Pierre ei hänelle mitään vastannut. Kumarsi hän vain ja näytti vielä kerran kaikille, miten hän hymyilee. Eikä hänen hymynsä mitään erikoista ilmaissut, kenties sentään jotain tähän tapaan: "Mielipiteet mielipiteinä, mutta näettehän, miten olen hyvän tahtoinen ja kelpo poika." Ja tämän tunsivat välittömästi kaikki, Anna Pavlovnakin. Ruhtinas Andrei oli jo eteisessä ja palvelija kurotteli hänen harteilleen viittaa. Rauhallisena hän kuunteli, miten vaimonsa lörpötteli ruhtinas Hippolytin kanssa, joka myös oli jo ehtinyt eteiseen. Ruhtinas Hippolyt seisoi kauniin, raskaan ruhtinattaren vieressä ja katsoa tuijotti häneen lornetillaan. "Menkäähän Anette, vilustutte", puheli pikkuruhtinatar, lausuessaan jäähyväisiä Anna Pavlovnalle. "Sestarete", lisäsi hän hiljaa. Anna Pavlovna oli ehtinyt jo puhelemaan pikkuruhtinattaren kanssa naittamishankkeistaan. "Luotan teihin, rakas ystävä", puheli hiljaa Anna Pavlovnakin. "Te kirjoitatte nadollenne ja ilmoitatte sitten minulle, mitä isä asiasta arvelee. Näkemiin." Ja hän poistui eteisestä. Ruhtinas Hippolyt astui pikkuruhtinattaren luo, kumartui hänen puoleensa ja alkoi miltei kuiskaten hänelle jotain puhua. Kaksi palvelijaa, toinen ruhtinattaren, toinen ruhtinas Hippolytin, seisoi odotellen heidän keskustelunsa päättymistä. Toisella oli saali, toisella kaapu kädessä, ja he kuuntelivat isäntäväkensä heille käsittämätöntä ranskankielistä keskustelua sen näköisinä, aivan kuin kaiken ymmärtäisivät, vaikkeivat ole ymmärtävinään. Ruhtinatar tapansa mukaan puhui hymyillen ja kuunteli nauraen. "Olen sangen iloinen, etten mennyt lähettilään juhlaan", sanoi ruhtinas Hippolyt. "Ikävä. Verraton illanvietto, eikö totta? Verraton." "Sanotaan tanssiaisten olevan ylen komeat", vastasi ruhtinatar haivenista huultaan kohauttaen. "Siellä ovat seurapiirin kaikki kaunottaret." "Ei toki kaikki, eipäs ole teitäkään, ei kaikki", lausui ruhtinas Hippolyt iloisesti nauraen, ja temmattuaan saalin palvelijalta alkoi sitä sovitella ruhtinattaren kaulalle sellaisella innolla, että palvelijakin sai häneltä sysäyksen. Liekko ollut kömpelyyden syy, tai tahallaanko, kenkään ei voinut sitä eroittaa, lie antanut kätensä niin kauan olla ruhtinattaren kaulalla, vaikkakin saali oli jo paikallaan, mutta siltä ainakin näytti, niin kuin olisi hän syleillyt nuorta naista. Ruhtinatar irtautui hänestä sulavasti, mutta yhä sentään hymyili ja kääntyi miehensä. Tämän silmät olivat aivan ummessa, niin väsyneeltä ja uniselta hän näytti. "Oletko valmis?", kysyi hän vaimoltaan ja katsahti samalla häneen. Ruhtinas Hippolyt heitti kiireesti harteilleen kaapunsa, joka uusimman koosin mukaan oli niin pitkä, että liepeet maata laahustivat, ja lähti juosta kompuroimaan ruhtinattaren jäljestä portaille, joiden luona palvelija jo sovitteli ruhtinatarta vaunuihin. "Prinsesse, au revoir", hän huusi, kangertain kielellään, kuten jaloillaankin. Ruhtinatar sovitteli pukuaan ja istuutui vaunujen hämärään. Hänen miehensä asetteli miekkansa. Ruhtinas Hippolyt oli auttavinaan, mutta hääräilikin vain esteenä. "Päästäkää hän herraseni", sanoi ruhtinas Andrei kuivan epäkohteliaasti ruhtinas Hippolytille, joka sulki häneltä tien vaunuihin. "Odotan sinua", lausui hän hyväillen ja lempeästi Pierrelle. Eturatsastaja lähti liikkeelle ja vaunujen pyörät alkoivat jyristää.
Ruhtinas Hippolyt nauraa kikatti portailla odotellessaan vikomptia, jonka hän oli luvannut saattaa kotiin. Mutta rakkaani, teidän pikku ruhtinattarenne on ylensuloinen, ylensuloinen. Puheli vikomtti istuuduttuaan Hippolytin viereen vaunuihin. Kerrassaan suloinen, hän suuteli sormiensa päitä. Ja täydellinen ranskatar. Hippolyt nauraa pyrähti. Ja entäs te sitten? Olettepa tekin vaarallinen mies, vaikka olettekin niin viattoman näköinen, jatkoi vikomtti. Säälikseni käy aviomies Raukka, tämä pikku upseeri, joka on olevinaan ainakin hallitsevan henkilön veroinen. Hippolyt pyrskähti taas nauramaan ja mongersi naurun seasta. Ja te olette sanoneet, etteivät venakot ole ranskattarien vertaisia, on vain vetäistävä oikeasta rihmasta. Pierre oli saapunut ruhtinas Andrein luo ennen isäntäväkeä ja meni aivan kuin omainen suoraan ruhtinaan työhuoneeseen. Hän otti umpimähkään erään kirjan, keisarin muistelmat, hyllystä ja heittäytyi reuhkana sohvalle ja alkoi kyynärpäihinsä nojaten sitä lukea, mistä sattui. Mitä teitkään neiti Scherrille? Varmaankin hän nyt aivan käy sairaaksi, puheli ruhtinas Andrei astuessaan työhuoneeseensa ja hieroi valkeita pieniä käsiään. Pierre kääntyi koko ruumiinsa painolla niin, että sohva natisi, katsahti säihkyvin silmin ruhtinas Andreihin, hymähti ja heilautti kädellään. Ei, tämä apotti on merkillinen mies, mutta eihän sentään oikein ymmärrä asiaa. Minun mielestäni on ikuinen rauha mahdollinen, mutta en taida sitä oikein lausua. Mutta ei ainakaan valtiollisen tasapainon avulla. Ruhtinas Andreita ei nähtävästi miellyttänyt tällaiset abstraktiset keskustelut. Ei käy rakkaani, kaikkialla puhuminen, kaikesta mitä ajattelemme. Mutta entäs päätöksesi, joko viimeinkin olet valinnut? Hevoskaartilainenko sinusta tulee vai valtiomies? Kysyi ruhtinas Andrei hetkisen vaitioltuaan. Pierre nousi istumaan ja veti jalat alleen. Ajatelkaahan, en vieläkään tiedä. Kumpikaan ala minua ei miellytä. Mutta täytyyhän sinun toki joku ala valita. Isäsi odottaa. 10-vuotiaana oli Pierre lähetetty kotiopettaja abotin seurassa ulkomaille kasvatettavaksi ja viipyi siellä, kunnes oli 20 vuoden vanha. Kun hän oli palannut Moskovaan, päästi isä abotin palveluksestaan ja sanoi nuorelle miehelle, lähdehän nyt Pietariin, tarkastele ja valitse. Minä suostun kaikkeen. Tässä on kirje ruhtinas Vasilille ja tässä on rahaa. Kirjoita kaikesta. Autan sinua kaikessa. 3 kuukautta oli Pierre ollut elämänuran etsinnässä, eikä ollut mitään saanut aikaan. Tästä etsinnästä ruhtinas Andreikin hänelle nyt puhui. Pierre hierusti otsaansa. Mutta hän on varmaankin vapaa muurari, sanoi hän, tarkoittain abottia, jonka oli tavannut illanvietossa. Mitäpäs houreista, keskeytti hänet ruhtinas Andrei. Puhukaamme mieluummin asiasta. Oletko käynyt hevoskaartissa? En ole käynyt, mutta olen jo ennenkin tahtonut teille kertoa, mitä on ollut mielessäni. Parhaillaan käymme sotaa Napoleonia vastaan. Jos tämä olisi vapaussota, niin käsittäisin ja ensimmäisenä olisin valmis astumaan sotapalvelukseen. Mutta väärin on auttaa Englantia ja Itävaltaa maailman suurinta miestä vastaan. Ruhtinas Andrei kohautti vain harteitaan Pierren lapselliselle puheelle. Hän ilmaisi kasvojensa eleillä, ettei tällaisiin tyhmyyksiin voi vastata, mutta vaikeapa olikin todella muuta vastata tähän naiviin kysymykseen. Jospa ihmiset sotisivat ainoastaan omasta vakaumuksestaan, niin ei olisi sotia olemassakaan, hän sanoi. Se olisi verratonta, Pierre sanoi. Ruhtinas Andrei hymähti. Kenties olisi se verratonta, mutta sellaista aikaa ei koskaan tule olemaan. Mutta miksi lähdette te sotaan, kysyi Pierre. Miksi? En tiedä. On välttämätöntä. Sitä paitsi menen, hän vaikeni. Menen siksi, että elämäni täällä ei minua tyydytä.